siinä jo lähdön hurmaa. Se on jo siellä kiinni. Se on jo siellä kiinni. Se olisi näköjään 24 lämmintä varjossa. Olen eksynyt tänne metsään. Lähimpään ihmisasutukseen on 500 000 kilometriä. Olen eksynyt. Minne olen joutunut? Ei se mitään tee. Tää on kiltti. Mä voisin ehkä alkaa tiiä kukka. Ei ole täällä mitään. Mikä se tämä tällainen paikka oikein nyt taas on? Oh! Oho! Kyllä sitä ennen vanhaa maa lähdettiin niinku pitkiäkin matkoja kattelemaan ja terassille kahvia nauttimaan. Ei enää lähetä minnekään. Mitään ei tapahdu. Tää on niinku tällainen. Onks täällä niinku vesi jotenkin vähän korkeammalla nyt normaalisti? Vai mikä juttu tää on? Tää varmaan vesi on vähän korkeammalla. Eihän täällä ole vielä kaislatkaan kasvaa. Kaislikkokin vetää vielä talviunta siellä. En tiedä sitten. Lentokone meni siihen. Näänköhän mä yhtään mikä siellä niin meni. Meinaa vähän heiluttaa tää tuuli. Loppuu zoomi kesken. Mikähän mylly tää on? Mikä siellä menee? Kaksi moottoria. Nyt se hävisi. Ai vai. Heiluu liikaa. Tuulee sen verran. Kyllä se kesä tulossa. Se olisi keskiviikkoilta ja kohta kääntyy torstaille muutaman tunnin päästä. Voi voi. Mersu olisi kiva saada leivottua. Jos teillä on mahdollisuus tukea, niin bitcoinia voi laittaa tulemaan. Jos haluaa jeesata. Ai ai. Mulla on sellainen tunne, ettei se kyllä ykkösellä läpi tule menemään. Vaikka kuinka kattelee, niin ei. Ai ai, sieltä tulee muuten juna. Sieltä se tulee. Pysähtyykö se sinne vai tuleeko se? Niin se on tavarajuna, mitä sieltä tulee. No. Siinä se on. Idän pikajuna. Se on tuolla. Mennään katsoa tänne, tulkaa. On kyllä ikävästi vasta aurinko just siellä puhaltamassa. No, tuleehan tästä hieno kuva, juna ja koira. Koirat ja junat saman kuvan. Sellainen. Puuta menee siltaan. Kun menee lämpöä puustimutaan siitä. Kremlin systeemi lämmitetään. Tulin taas istuskelemaan tänne ambulanssiin, kun tuntuu, että hoitoa tarvittaa. Laitetaan vähän käyntiin tää laite. Outoa. Tosi outoa muuten tällä vehkeellä, kun mistähän tää syttyy tää valo? Tosta. Laitetaan tuulilasi kamerat tulille.
tänne pitää laittaa muistikortti. Mä en vaan muista, että missä se on. Eihän mulla puhelinta nyt taas. Missähän mun puhelin meni? Tässä kun lähdetään kohta pienelle retkelle, niin tossa on muistikortin paikka. Onkohan se kummin päin siellä? Osuuko se nyt sinne minne? No just väärinpäin. Ei se ole 64 giganen tällainen onneton pikkusimmi. No niin, sit katsotaan. Lähteekö tää päälle? Ja lähteekö se tallentamaan? Lähteekö se päälle? Sen pitäisi lähteä automaattisesti tallentelemaan. Tää on kiva laite, joku lahjoitti tän mulle. Olisi kiva saada kaikkiin autoihin tällainen. Tai tuohon käyttöautoon vielä yksi tällainen. Mä en tiedä millä nimellä tällaista pitäisi lähteä etsiä. Tää on ollut. Se lähti muuten tallentaa. Hetkinen, ei lähtenyt tallentaa. Miksei? Mikä sille nyt tuli? Eikö se tunnista sitä korttia? Miksei se tunnista sitä? Tyhjennä. Poista kaikki. Eikö tää lähde oikeesti tallentaa? Häh? Pitäis mun painaa tosta. Tää ei jostain syystä hyväksy tätä korttia. Mistä se johtuu? Mä en nyt oikein tiedä, että mikä täällä on. Vähin käy muuten tossa. Täytyy lähteä hakemaan muuten kanikalla dieseliä lisää. Ei toimi! Ei toimi tämä harveli. Harveli ei toimi tällä kortilla. Syytä emme tiedä. Epätietoinen kyselee. Toistaiseksi ei ole valunut mitään. Joku lehti sieltä roikkuu. Sitten täytyy tehdä tällaisia. Tällä kelillä ei enää tarvita tällaisia. Mitähän mä tolle tekisin? Kyllä mä taidan sen laittaa toistaiseksi vielä nukkuma. Missä tää kuuluu olla? Tuolla. Hei, miten tää kuuluu olla? Se kuuluu olla tuolla noin, ja tää kuuluu olla tässä, ja tää kuuluu olla tossa. Semmosta se, kuulkaas on. Aletaan valmistautumaan siihen, että alkaa nämä pelit täällä pelaamaan. Mikä on ton patterin laittaa sille, että se ei olisi kenenkään tiellä niin sanotusti siinä. Ainakaan täällä ei vielä ole VPN tehnyt tehtäviään. Se on tarven jälkeen, kun otetaan aina näitä auki, niin tässä voi käydä näin. Mikäs meidän IP-osoite on?
ihan vaikuttaa ok. Lähteekö meidän VPN tulille? Sehän on siitä kiinni, että miten tää mun softa täällä ensin juttelee noihin muihin juttuihin ja sitten eteenpäin. Taas ollaan huomattavasti viisaampia. Onpas se kaunis päivä taas tänään tulossa. Helle päivä. Onks tänään jo torstai? Mikäköhän sinne tohon ei toiminut toi SD-kortti? Vähän outo homma. Se kortinlukijas oli kiinni, ei siinä ole mitään ongelmaa. Täytyy katsoa, mikä kortti siellä on ollut. Mikä kortti siellä on ollut, että miksei toi suostunut pelaamaan? Vai onko siinä joku pitää formatoida tällä? Täytyy nyt tutkia vielä juttu. Päivän muihin aiheisiin. Nyt mä menen täällä käsi kädessä, puljen täällä. Hei, pihaosastoon auta. Mennään sitten pihaosastoon. Älä vedä mua, tää sattuu. Jalka sattuu. Ei se mitään haittaa. Housut voikin tippua ihan rauhassa. Nyt on niin lämmin keli jo. Mitäs täällä on nyt tarjolla? Jatsigrilli. 120. Ei, kun se on Luciferi tää. Se on Lucifer. Miksi ne tuo aina noin alakerran asiat näihinkin asioihin? Kattokaa nyt miten. Ei ole Raamatun ohjeiden mukaista tällaiset Luciferit. Kauheet. Ei tää ei jatkoin. Taas me ollaan tällainen kuljettaja täällä, ettei tiedä mihkä päin tää Mersu menee. Lähtee lentämään. Kuvaan nyt sitten minäkin tätä tällaista pyöräilyä, mikä ei pyöräillä edes tuolla Piantareella. Mennäänkö vielä yli nopeutta täällä? Ja sitä paitsi, tossa menisi toi pyörätie. Hei, nyt ihan oikeesti. Tos menee pyörätie ja spandex. Kattokaa nyt. Hei, Facebook-ryhmästä varmaan olisi niin kuin mahdollisuus seurata. Siellä mennään, vaikka pyörätie on tossa. Oi ette, kun sais tuohon leijan. Lainatkaa mulle 200. Niin mä saan ton homman toimii. Ai ai. Oi jumalauta, se tuli lommo nyt kalliiseen autoon. Onhan, että taisi osuttuna. Tuohon noin. Tää on aika arvokasta tää. Tehdään tässä tällaista on jo valmiiksi lanta. Laitetaan tää täyteen. Noin. Nyt sit katsotaan, ettei kai se vuora. Ei se pitänyt vuoraa. Ei se nyt vuoda. Eikä vuoda enää muuten toi juttukaan tuolle. Jos mä nyt pääsen tällä reissuun leimalle. Korkki muuten pysyy visusti kiinni. Ihan sen takia, että se ei tee painetta tänne. Kyllä se jäähdytys sen verran toimii. No niin, nyt siellä on jäähdytys nestettäkin. Hyvä homma. Sitten katsotaan toi tippu tästä. Mitäs täällä nyt sitten olisi ollut? Ai jää, kun menee kallista öljyä sinne
hukkaan. Se yli puolen väli. En tee mitään. Tää on vähän kallellaan tää auto, se voi siitäkin johtua. Siitä lähdetään siitä, että dieselin pitää olla 3-litrainen ja turbolinen vehe. No, ei tää kyllä hei mikään raketti oo silleen. Tässä on aika painava kori. Olisiko se lähtövalmiudessa? Öljyä on, vettä on, pissapojas on vettä, jarrunestettä on. Kaikki menee hyvin ja mä saan rahaa lainaa, niin tässä on leima kohta. Toivottavasti. Vaunun puhtas patjanen. Laitetaan se tuonne. Jos vaan oikein onnistuu. Eihän se perkele mene tänne. Joo, nyt kun kovasti on toivottu ambulanssiin liikenteeseen, niin 200 puuttua. Siirtoluvat, katsastusmaksut, pakokaasutestit, remontit. Ei ne kaikki tietysti mene tuohon lanssiin, mutta siis niinku sen verran puuttuu. Eli jos jollain on lainata, niin täältä iloisesti otettaisiin se laina vastaan. Takaisinmaksu 1,5 kuukauden, 2 kuukauden sisään. Näihin kuviin. Voisi viiä taas vähän roskia. Sinne menee. Sain lahjoituksena tällaisen. Pitäis vaan saada hei nyt hitsausvehkeet. Siis tämähän on ihan sika siisti grilli. Käytetty tietenkin. Mut siis täällä on tällainen ruostevaurio käymä. Ei ois mun mielestä paha. Tän periaatteessa olisi laitettu silleenkin, että on siinä vielä jonkun verran tervettä. Laittais tohon vaan joku lätkä ja jollain ruuveilla kiinni. Kun nää ei oo kiinni kuin tälleen. Mikä on mun mielestä vähän kummallinen juttu, mutta ne sais laitettua siihen silleen. No tää on vähän epäselvää mulle, että mikä kaasupullo tähän kuuluu laittaa. Onks tää niinku tällainen pystyyn tuleva malli? Semmonen kuin tähän kuuluu olla. Mulla ei sellaista pystypulloa muuten olekaan. Aika lyhyt on toi, mutta se kuuluu olla tossa, niin se ei tarvi olla pidempi. Tästä rupeesta tulee meinaa kokkaus, kun tuohon saa raudan. Tässä on kuitenkin, tähän mahtuisi yhtä sun toista kivaa. En mä tiedä, siis mun mielestä puusysteemi, tai siis niinku puilla tehty tollasella perinteisellä rillillä, tollasella, niin on ehkä miellyttävämpi, mutta kyllä tollasellakin ihan hyvää tulee. Tollasellakin ihan hyvää, kuulkaas, tulee, ettei siinä sinänsä mitään. Sain pari hunttia lainaan. Kiitos muuten, teitä oli 3, ketkä ehdottelitte. Yksi kerkes ennemmin. Mä en tietenkään kerro keneltä ja mistä. Se ei kuulu kelleen, mutta kiitoksia paljon ja hoidetaan homma sovitusti pois. Mä saan tuohon vaunuun leiman. Siinä ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Ja riski on muuten, että iskareista voi jäädä kiinni. Mutta en oikein usko, kun ei se pompi. Eikä tee mitään outoa. Mersuun pitäisi, jos ei siinä nyt hirveätä hitsaamista ole. Ja sehän Essaahan hitsas sen silloin joskus. Moottori ei savuta ollenkaan. Ja ihan tuollaista pientä hommaa jumppaa tuohon Mersuun pitää tehdä. Kuten just se jäähdytysjärjestelmä ja näin. Mä otan Mersuun siirtolaput. Sekin on aika iso summa jo silleen, kun ajattelee. Tässä on aika monta sellaista pikkusta liikkuvaa osaa, mitkä maksaa aina vähän se. Mutta se laitetaan nyt liikkumaan ja sitten jos mä saan siihen leiman, niin sit mä otan sen liikennekäyttöön ja muuten mä ajan sitten sen taas siirtolapuilla. Kun sekin on tehty niin vaikeaksi toi maksaminen tonne Traficomille. Se on oikeesti
Siis osina et voi maksaa. Ja kaikki on tehty niin helvetin hankalaksi. Niin kuin valtio yleensä tekee kaiken vaikeen. Se osaa muuten sen vaikeen homman. Voishan noin nyt kehittää jonkun prepaid-systeeminkin, että maksat tosta tollanen summa etukäteen, niin saat ajella tän ja tän. Eihän se mahottomuus olisi, mutta just tällaisilla jutuilla on otettava suunnitteluvaiheessa tällaiset köyhätkin huomioon, kellä ei ole aina tempasta sitä isoa summaa kertaheitolla tuohon kuontaloon. Esimerkiksi se vakuutuskin voisi olla mahdollista hoitaa silleen, mutta eihän nämä halua. Nämä haluaa vuoden totta kai. Nämä on raha-ahneita perkeleitä nämä vakuutusyhtiöt ja sun muut. Ja nyt pitäisi noihin lasten leluihinkin, mitkä menee 20-50 tunnissa, millä ajetaan kotipihasta. Voi vittu, liikennevakuutus. Mä en tiedä, mä ainakin otan mieluummin sitten sakon siitä. Käydään sitten lusimassa vaikka niitä, ihan jos se halvempaa on. Mutta joku terve järki näissä hommissa pitäisi olla. Tai niin kuin kompostitarkastaja on yksi helvetti. Sitten tämä EU-hienous, tämä vesimittarijuttu. On se ihan ajatuksena ihan hyvä, ei siinä mitään. Ja mun mielestä se onkin hyvä, että maksat siitä, mitä kulutat. Mutta joku kohtuus pitäisi siinäkin hommassa olla. Huoneistokohtainen mittaus, kun se ei aina ole niin yksinkertaista lyödä sit mittaria siihen. Jos meillä on nousu vaikka keittiöön ja erillinen nousu sitten vessaan, niin miten sinne laitat sitten sitä mittaria halvalla väliin. Tällaista se elämä on. Mutta hei, kiitoksia paljon. Hoidetaan homma takaisinpäin niin kuin on sovittu ja nyt alkaa sitten kohta puoli Mersuun ja vaunun leiman metsästys. Pysykää kanavalla.